nappasi 98-48 aivan uskomattomalta tuntuvat lukemat tällä kaudella. Mutta miehellä ovat erinomaiset geenit. Molemmat vanhemmat ovat keihäänheittäjiä olleet ja jo nimi Zeletsni merkitsee teräsmiestä. Ja teräsmies haluaa itselleen semmoista kannustusta, että keihäs löytäisi tiensä melkoisiin lukemiin. Kenttäennätyskin on kova, 28-22, se on Juha Laukkasella. Mutta kyllähän tämän miehen kädestä keihäs lentää varmasti paljon pitemmälle, kun heitto onnistuu. Mies on kuin teräsvieteri, painoa vain 87, mikä ei ole hirvittävästi. Näin koville heittomiehille ensimmäinen heitto kuitenkin lienee ollut yritystä liikaa, yli 90 metriä ja niin sanotusti nenällensä tuossa vetovaiheessa, mutta mies näytti, että pontta on. Kimmo Kinnunen heittovuorossa ensimmäisen kierroksen. Loppupään heittäjiä vielä kukaan ei ole ylittänyt 80 laillisesti, sen sijaan Zeletsnia heitti yli 90, mutta astui yli ja nyt Kimmo Kinnusella olisi vähitellen näytön paikka. Niitä hän hakee tässä alkukesästä, hän yleensä loppukesää kohti vertyy arvokilpailussa tavallisesti parhaimmillaan. Sieltä lähtee Kimmon keihäs ja menee johtoon Kimmo tällä heitolla. Yli 80, no viime aikoina heitellyt niukasti yli 80 jo useammankin kerran ja on varmasti loppukesästä kova, näin minä uskon, tämä maailmanmestari ja MM2. Kyllä Kimmo hakee ihan selvästi paikkaa olympiajoukkueesta. Hän on ollut nousujohteisesti tulossa koko ajan ja näyttää siltä, että tulokset vaan paranevat juhannuksenkin aikana. Leo Pusa on nykyään Kimmo Kinnusen. Korkeus häiritsevät toisiaan, kun Aki Parviainen lähtee viimeisenä heittäjänä ensimmäistä kierroksesta liikkeelle. Juniorien maailmanmestari muutaman vuoden takaa saa keihänsä kohtuullisen hyvään asentoon. Ja keihäs lentää pitkälle. Lentää selvästi kilpailun johtoon. Häntä ennen toki heitti Tom Paxtis noin 85 metriä. Ennenkin kuortaneella loistavasti heittänyt USA-mies, mutta astui yli. Ja tässä nyt Aki Parviaisen räväkkä veto. Aki on teknisesti yksi meidän parhaita heittäjiä. Hän on jousena keihään alla ja sieltä heitetään pitkät kaaret. Ja siellä Harri Hakkarainen toisen kierroksen heitossa. Harrihan on maailman tilaston nelonen tällä hetkellä, kun eilen Venäjän Makarov heitti pitkälle. Harri nähdään yli 80 metriä. Minusta tuntuu, että miehet vähitellen heräävät heittoihin. 81.40 Kimmo Kinnusen kakkosena oleva tulos Aki Parviaisen 83.30 jälkeen. Ja tässä Harri Hakkaraisen näyte. Niin. Tsekki, tuo upea maailmanennätysmies. Parviainen 83.30, Kinnunen 81.40, Hakkarainen 80.66. Siinä tähän mennessä lukemat. Ja nyt kärkilukemat saattavat alkaa yhdeksiköllä. Siinä katselee Zeletsin taakse, ettei kukaan vaan liity mukaan tähän keihään heittoon. Mutta tämä mies heittäisi kyllä vaikka pikkupoika mukana keihästä aika pitkälle. Ja sieltä lähtee, kuin teräsvarren päästä lähtee ja menee. Menee kauas, menee yli 90 metriä. Kenttäennätys on syntynyt. Jan Zeletsni. Maailmanennätys siis huima. 98-48 on siinä jännettämistä oikaista. Keihäs löytää vähän vapattavan lentoradan, mutta menee yli 90 metrin. Upea johtoheitto. Kyllä siinä on maailman paras keihääheittäjä eittämättä ainakin tällä hetkellä. Kuinka on kuukauden päästä Atlantassa, se on sitten toinen kysymys. Ja sieltä lähtee Kimmon kädestä. Keihäs nousee kovin korkealle, nousee ja menee aika pitkälle 82 metrin tienoille. Ja Kimmon tilannehan keihässä on varsin hyvä tähän mennessä, kun Zeletsni 91.04 johtaa. Aki Parviainen 83.30, Kimmo Kinnusella 81.40. Ennen tätä heittoa näyttää, että tämä heitto saattaa olla hieman pitempikin. Eli kuten jo tuossa totesimme, Kimmo on tulossa. USA:n Tom Paxtis tulee vuoroon ja hän heitti siis yli 85 metriä ensimmäisenä. 81.60 Kimmo Kinnusen äskeinen heitto ja nyt Paxtisin kädestä lähtee ja mies karjuu.
ja saa keihänsä kauas. Saman mittainen noin 85 metriä. Hän on täällä tehnyt maansa ennätyksen 85-70 vuonna 1993 ja heittää jälleen pitkälle. Baxtis tuli paikkakunnalle suoraan Yhdysvaltojen olympiakarsinnoista ja on valmistautunut hyvin muutaman päivän ja oli kovin vakuuttunut kyvyistään ennen kisaa ja oli siinä oikeassa. Harri Hakkaraiseen pätevät vähän samat sanat kuin ovat päteneet moneen muuhunkin, että vielä tuo heitto ei ole oikein löytynyt. Kolmatta kierrosta mennään. 80-66, tietysti se 80 on ylitetty, mutta sehän ei ole nykykeihässä oikeastaan suomalaisissa kilpailuissa paljon mitään. Paljon pitemmälle pitäisi mennä. Ja nyt menee sentään Harri Hakkaraisella sen verran pitemmälle, että nyt tulee kakkospaikka, että he lähtee. Se oli vähän sen näköinen heitto, eli siinä oli asento keihällä, oli tosi hyvä. Veto lähti kaukaa takaa ja Harri saattoi sitä pitkälle eteen, niin kuin hyvässä heitossa täytyy tehdäkin. Eli kun Zelesny 91-04 on kärjessä, niin Harri Hakkarainen menee tällä heitollaan kakkoseksi ohi Baxtisi, jolla on 84-16. Ainakin täältä kaukaa katsoen näin täällä. Vähän tuo elektroninen mittaus ei ole kunnossa oikein. 84-62 Hakkarainen ja kakkoseksi. Antti Hapanille, vaan tälle miehelle Jan Zelesnylle, joka heitti pisimmän keihäskaaren, mitä tällä keihällä on Suomessa koskaan heitetty, 91-04 toisella heitollaan, joka ei vielä miehen omasta mielestäkään ollut läheskään täydellinen. Hän kovasti katselee sinne taaksepäin, olisiko niin, että siellä on vähän pientä estettä, että kaikki ei ole ihan kunnossa, eli keihäs ei saa olla täysin vapaasti siellä. Ja nyt Zelesny vauhti on, se on hyvä, se kiihtyy loppua kohti ennen kuin lähtee tuo raju repäisy. Mies tekee komean sinne syöksyn eteenpäin ja heittää jälleen yli 90 metriä. On miehellä varmuutta. Nyt keihäs teki vähän liian korkean kaaren, mutta silti noin pitkä heitto. Hän on kolmesti nyt heittänyt yli 90, niistä kaksi mitataan. Kyllä heitot ovat sen näköisiä, että kun keihäs lähtee ihanteellisessa asennossa, niin metrejä tulee useita lisää. Se 100 ei ole mahdoton. Ei todellakaan. 91-04 hänen johtotuloksensa ennen tätä heittoa. 2 senttiä vähemmän tämä heitto, 91-02. Kun keihässä on Ari Pakarinen, joka pistää keihänsä liikkeelle. Ja aika hyvän näköinen heitto, mutta ei kuitenkaan kanna sitten lopussa paljon mihinkään, vähän reilun mies, joka on sitä mieltä, että kun hän on kerran tänne tullut, niin ei hän sitten sovinnolla luovuta, vaikka heitot riittäisivät varmasti voittoon. Tietojen mukaan hän kilpailee vain Pariisissa ennen Atlantan olympiakisaa, mahdollisesti joku muu kisa, mutta ei ole huomenna Lapinlahdella eikä tiistaina maailmankisoissa, vaikka soisi tietysti miehen siellä näkevänsä. Mehän näytämme täällä TV2:ssa Lapinlahden kisat huomenna ja TV1 näyttää sitten stadionilta maailmankisat ja Jan Zelesny näyttää, kuinka keihästä heitetään. Korkealle kaartaa keihäs, ja vaikka heitto ei onnistunut teknisesti läheskään täysin, niin jälleen 88-89 metriä. Noin, siitä näkyy, miten vähän lähti veto tällä kertaa sivusta, ei ollut ihan paras mahdollinen. Näin oli, keihäs kippaa hyvin nopeasti alaspäin, mikä näkyy tuosta alastuloasennostakin hyvin. Kilpailussa näette komean sarjan, minkä Jan Zelesny on heittänyt. 2 parasta heittoa on enemmän kuin maailmantilastossa seuraavalla tällä kaudella. Ja sitten vielä tuo yksi yliastettu reilu 90, ja nyt viimeisellä heitolla pitäisi lähteä. Tapio Korjuskin siinä kannustaa kovastikin Jan Zelesnyä, kun saisi oikein lähtemään hyvään asentoon. Vähän lähtee liian korkealle ja tulee alas kuin tikka. Mutta pontta on takana nytkin vähän yli 80 metriä. Jan Zelesny kiittää yleisöään. Näytti 3:lla ensimmäisellä heitolla, että kuka on maailman ylivoimaisin keihää heittää. Ja sen tietävät myöskin nämä pikkuvesselit täällä Kuortaneen kentällä, jossa sää säilyy ihan mukavana. Ja toivottavasti samanlaista on tarjolla sitten huomenna Lapinlahdella ja maailmankisoissa tiistaina Helsingissä. Mutta Jan Zelesnyhän ei näissä paikoissa kuitenkaan ole valitettavasti mukana. Loppuaan Kimmo Kinnunen,
Tuo edellinen yliastuttu heitto oli tosi pitkä, astui 5 senttiä sen yli. No, sillähän ei ole merkitystä, astuu sentin tai 5 senttiä tai 50 senttiä yli, mutta osoittaa, että kyllä varaa on parempaankin kuin mitä toistaiseksi on nähty. Ja siellä Kimmo katselee keihään perään. Ja hyvän näköinen heitto, Kimmon paras tässä kilpailussa. Näin äkkipäätä nähtynä, nimittäin toistaiseksi 81-60, joten kyllä tuo pitempi heitto. Kimmo ottaa tiukkaa otetta olympiapaikasta. Näin, ja näytönantotilaisuuksia vielä on toki muutamia, muun muassa maailmankisat ja sitten tietysti Kalevan kisat ennen kaikkea, kun olympiarajan ylityshän nyt on ollut lapsen leikkiä meikäläisille heitteille, 80 metriä ei tunnu paljon missään. Vähän liian korkealle nousi tämäkin heitto tuossa